Karjalan kansallisen teatterin taitehellisen johtajan, Karjalan tasavallan kulttuurin ansioituneen henkilön Sergei Proninin Valkoini pelto -nimeni taitehellini juhlailta vietti kansallisessa teatterissa Eklein. Sergei Pronin ja hänen osasuorituksensa sekä esitysten ohjaukset ovat hyvin tuttuja laajalle teatteriyleisölle. Päivän sankari muistelee, että teatteri Kärpänen pureisi häntä vielä lapsuudessa ja siitä se kaikki lähtikin. Se oli aikoja sitten, siis koulussa. Minä olin varmaan siis pieni, noin 10-vuotias varmaan se oli. Näin, että teatteri tokkaa pilkaa minut näin päin. Jo kouluvuosina Sergei on käynyt Petroskoin Pioneeripalatsin yhteydessä toimineessa nuoren katsojan teatterissa. Valmistuttuaan rautatieopistosta hän pyrki Leningradin teatteriinstituuttiin, mutta epäonnistui. Sitten olivat armeija ja opiskelu Petroskoin valtion yliopistossa. Sergei Pronin astui ensimmäistä kertaa silloisen suomalaisen teatterin näyttämölle vuonna 1989. Hänen ensimmäinen pääroolinsa oli Nuori Mölleri -näytelmässä. Näyttelijän uran rinnalla näytelmäkirjallisuus on merkittävä osa Proninin pitkäaikaista taidetaivalta. Taiteilijan nimellä Seppo Kantervo, Pronin on ohjannut kansallisen teatterin näyttämölle muutaman esityksen, joista on erityisesti mainittava Laukkurit, Lempi, Kivikirja ja Koti. Taiteilija tekee jotain joka päivä, aamusta iltaan. Jos minä harjoittelen tai sitten minä esitän tai sitten minä kirjoitan, siis tämä on taiteellinen työ. Se tarkoittaa sitä, että taiteellinen työ siis herätää sinua siis joka aamu ja sitten yöllä se voi herätä. Ja sitten pitäisi vain ottaa kynää ja kirjoittaa jotain sitten muistiin. Ja sieltä siis sitten syntyy nämä esitykset, runot ja niin poispäin. Sergei Pronin kirjoittaa myös elokuvakäsikirjoituksia sekä säveltää musiikkia. Hänellä on ilmestynyt 9 proosa- ja runokirjaa. Hänen kertomuksia ja runoja on julkaistu eri aikakauslehdeissä sekä käännetty muilla kielillä. Maailman runouden päivänä 21. maaliskuuta on nähnyt päivän valon Sergei Proninin uusin runokokoelma Valkoinen pelto, jonka sisältäviä runoja hän esittikin yleisölle. Enemmän se on varmaan siis tämä lyyrikka, runokokoelman nimi Valkoinen pelto. Siis tämä on semmoinen merkittävä minulle. Onko, mitä me voimme siis sitten kirjoittaa, jos tämä on joku valkoinen lista? Ja onko sinulla mitä sitä voit kirjoittaa ihmiselle? Minulla on vähän, minusta tuntuu, ja minä kirjoitan. Että se tarkoittaa sitä, että mä kirjoitan rakkaudesta, elämästä ja teatterista. Juhlaillan ohjelmistossa oli Sergei Proninin esittämiä romanttisia venäläisiä romansseja ja balladeja soolo soitin yhtyeen säestyksellä sekä tekijän runoja. Myös päivän sankarin lempi runoilijan Taisto Summasen runo löysi oman paikkansa musiikin ja sanan parissa. Tulet ja taas sydän sävähtäen, nuoren viehkeäksi sinut näen. Tulet ja taas huulirtasi sanan, minun runona jää valoisana. Rein Rugeff, Igor Istratjev, Anton Jegorov, Viestit Karjala, Petroskoista.